the ground shake. Tervehdys Juupituubi. Mikä teillä on tänään buugi? Päivä on mitä hienoin. Kesä tulossa. Kevättä vielä ilmeisesti tää kyllä on, vaikka 10 astetta jo auringossa on. Sehän on semmonen perinteinen kesäilma, jos ei 110 lämmintä, niin se on melkein Suomen kesä. Vai pitäisikö sanoa, että jos tulee vain vähän räntää, niin on Suomessa kesä. Mutta anyhow, säästä puhumatta, aina on ollut hyvä sää. Porin Hifistoren demopäivillä. Ja niitten demopäivät on tänä vuonna 11.8. Pistäkää kalenteriin, eli elokuun 11. päivä, oliko nyt toinen viikonloppu lauantaina kello 10-16. Ja paikalle saa tulla jo aikaisemminkin, ja ne, jotka sitten tulee näytteille ja asetteille sinne esittelemään autoja ja niin poispäin, niin heidän toivotaan tulevan sitten jo vaikka tyyliin 8-9 korvilla, koska siellä on mahdollisuus pestä autoa ja katsoo kaikki sähköt ja kaikki kuntoon ja niin poispäin. Eli 11.8. Hifistoren demopäivät, aina on ollut hyvä sää, ja mä tilasin muuten hyvän sään nytten tämänkin vuoden demopäivillä. Arska paistaa ja basso pauhaa. Viime vuonna siellä oli aivan törkeästi isoja passoautoja. Sieltä löytyi Nossamit, sieltä löytyi Pietikäsemput, BMW Demobildi, sieltä löytyy Nivi, löytyi Servin Vegasetillä, sieltä löytyi Jyrkkä, oli paikan päällä. No meikäläinen tietenkin oli sitten Volvon kanssa siellä säätöet räpellysosastolla. Kuitenkin kaikki meni ihan hienosti ja hyvin. Mitä nyt siellä vähän sulakkeen paukkuja, lyötiin rautanaulaa tilalle, mutta saatiin passoteltua se päivä, ja nyt sitten seuraava kekkerit tiedossa. Vielä ei ole mitään 100% varmaa muuta kuin se, että meikäläinen ainakin siellä on. Ja peränurkka löytyy sieltä jonkinmoisella, ajattelin sanoa katraalla, mutta se nyt ei ihan sovi siihen, mutta jonkinlaisella kalustolla ollaan siellä. Ja tästä tuleekin ensimmäinen kysymys teille. Meillä on nyt Nikon kanssa Project Zero semmoisessa vaiheessa, että joko me jatketaan nykyisellä tahdilla tai sitten me vähän kiristetään. Ja meillä oli semmoinen villivisio, että olisiko siinä mitään ideaa, jos Project Zero tulisi Hifistoren demopäiville. Ja siellä olisi ensimmäiset purpit. Elikkä aivan tolkuton määrä duunia vielä tekemättä, mutta tässä on onneksi aikaa, jotenka tehdään siten, että lyö sitä tykkää-nappulaa ja pistä jakaen tää video, niin katsotaan, jos tulee tarpeeksi innokkaita siihen, että ketä kiinnostaa lähteä katsomaan Project Zeroa, tämmöstä kahden propellihatun rakentamaa DB-drag-autoa Super Street 1-2 luokkaan, niin ensimmäisen purpit tehdään Hifistoren demopäivillä, jos tulee tarpeeksi laikkia. Mutta se projekti joka tapauksessa jatkuu. Tuli sitten tarpeeksi laikkia tai ei, mä en sano mitään rajaa siihen, jotenka jos ihan selkeästi näkyy, että jengi haluaa nähdä sen siellä, niin silloin se tulee sinne. Laittaisi tosta sen verran, että Supparin valmistaja ilmoitti meille, että voitteko lähettää ton logon Suppariin, eli tää oli meille ihan yhtä kysymysmerkkiä, ja ei niin kuin ajateltu tätä näin, mutta mitä luultavimmin siihen Suppariin tulee meidän logo, eli meillä tulee oma linjasto, tai oma, en mä tiedä voiko sitä sanoa linjastoa, kahta Supparia voiko sitä sanoa linjastoa, mutta se, että meillä on nytten tulossa omalla logolla varustetut Supparit. Ei siten, että pölykupista hierotaan valmistaja pois ja laitetaan oma logo, vaan ihan suoraan tehtaalta omalla logolla. Ai että! Tosin
kaikki täytyy vielä pitää siten, että ei ole ihan 100% varmaa, koska ei sitä koskaan tiedä, jos meitä vaikka koijataankin ja rahat menee ja suppareita ei tuu. Sekin mahdollisuus on vielä, ei pidä innostua liikaa, mutta kaikki näyttää toistaiseksi tosi hyvältä. Ja varsinkin nyt, kun me tehdään ulkomaalaisten kanssa pienenä tekijänä niin sanotusti kauppaa, niin aina on ne riskit. Kaikilla on ne riskit, että ei saata tuotetta tullakaan perille asti ja sitten jäädään vähän niin kuin kynsejä tai näppejä nuolemaan, mutta siinä vaiheessa kyllä me sitten keksitään sinne joku varasuppari tai ainakin siksi aikaa, että me saadaan neodiumit sinne kiinni. Eli 2,18 tuumasta neodiumipassoa sinne on tulossa. Ai että, ensimmäiset neodiumit ja sitä unboxingia odotellessa. Proset Girosta ja siirrytään sitten seuraavaksi vaikka Tonnin Sorsaan. Eli mulla oli aika paljon ongelmia, nyt ei ole tullut Tonnin Sorsaan vähän aikaa, muuta kuin näitä live-juttuja. Mulla oli aika paljon ongelmia sen virtajärjestelmän kanssa. Ja itse asiassa mä tein semmoisen päätöksen, että mä lopetin sen videoinnin, koska se kesti niin kauan se mun vianhaku. Ja nyt mä oon vihdoinkin löytänyt siihen ratkaisun. Eli mulla oli semmonen ongelma. Kun mä laitoin miinuskiskoon taka-akun ja etuakun, niin mä aloin kuulemaan rätinää siitä autosta ja vaimennusmatto löi maihin valokaarella. Ja tää oli semmonen what the fuck feelingi, että mitäs nyt tapahtuu. Ensiksi ajattelin, että siellä on vaan, mä oon laittanut plussa ja miinuksen väärinpäin ja nyt mä lykkäsin taka-akun suoraan maihin kiinni. Mutta ei kuitenkaan, ja siinä meni aikansa, mä kävin kaikki muut läpi, paitsi se kaikista most obvious one, joka oli se, että se taka-akkun plussanapa ottaa runkoon kiinni, ja näinhän siellä oli, eli se oli tungettu niin piukkaan paikkaan se akku, eli taka-akun, toi kolina muuten, mulla on peräkärry perässä, mä oon viemässä rautaa tonne hallille, tonne Project Zeroa varten, Niko odottaa siellä jo. Mutta eli se taka-akun plussanapa oli sen verran mennyt läpi niistä suojauksista, että se otti vaimennusmattoon kiinni ja se vaimennusmatto maadotti sen sitten runkoon, sen plussan. Ja kun mä löin taka-akun miinuksen kiskoon kiinni, niin piiri oli valmis ja rätinä ja pauke käy. Luultavasti tulee Tonnin Sorsa pätkään tästäkin pieni juttu ja mun mielestä mulla oli kamera pyörimässä silloin, kun se löi ensimmäisen kerran valokaarta. Kunnon räiskeet ja kunnon palkeet tuli siihen CTK-vaimennusmattoon, mutta se ainakin tarkoittaa sitä, että se on alumiini ja se johtaa sähköä ja se vähän niin kuin suli siinä se alumiinimatto. No, kuitenkin hommat edistyy ja Tonnin Sorsasta, nyt kun mä oon saanut ne virtajutut niin kuin kuntoon, niin seuraavaksi mun täytyy vielä tulostaa siihen noita kaapelin niin sanottuja, mitä se nyt on, kaapelin mä saan niputettua ne nätiksi. Ja siinä kävi sitten siten, että mä olin tulostamassa Juuso Heinoselle rinkuloita hänen SQ-autoonsa. Mä oon tehnyt siihen paljon 3D-tulostuksia ja jälleen kerran yksi uusi visio on testissä. Ja siinä kävi sitten siten, että tuloste irtosi pedistä ja osui tuohon Z-anturin Z-asennon tunnistimeen semmoiseen infrapuna-anturiin ja siinä oli konkkaa ja mitä muuta siinä ja rikko sen. No mä oon sitä koettanut sitten korjata, mutta mitä luultavimmin se ei tule kuntoon. Mä oon uuden jo tilannut, mutta siinä kestää viikosta kahteen viikkoon, että se tulee, et mä saan tehtyä niitä 54-öisen johdon noita semmosia, no kotitaloudessa käytetään semmosia valkoisia, jossa on pieni koukku ja naula, niin sillä saa niputettua nätisti noita kaapeleita, niin mä oon vastaavanlaisia tekemässä, mutta huomattavasti järeempiä sitten tolle 54-öiselle, jotenka sekin viivästyy, tulostin on rikki, sekin viivästyy, mutta eiköhän tästä pikkuhiljaa, jaka saadaan osat paikoille ja päästään taas muovia sulattamaan, niin saadaan nekin valmiiksi, niin sitten Tonnin Sorsa virtajärjestelmä lyödään finaaliin, vahvistimet lyödään kiinni, akut siellä on jo, sulakkeet on jo aika pitkälti siellä nätisti kiinni ja sitten siihen tulee kotelon tekoa. Eli kotelo tehdään, sitä mä oon jo aloittanut, kunnes Jyrsin poltti itsensä.
Ja elikkä siis ongelmia perään. Eikä tässä vielä kaikki, niin mä en hirveesti ole näissä videoissa puhunut mitään henkilökohtaisia asioita. Ja nyt on itse asiassa semmoinen tilanne, että mun täytyy vähän rauhoittua videoiden parissa ja keskittyä perhe-elämään. Paulan kanssa kaikki menee hienosti, mutta poikien kanssa täytyy alkaa jumppailemaan enemmän. Ja sitten Jonnan kanssa täytyy alkaa, ehkä voisin ottaa Jonnan mukaan videoihin, niin ottaa niin kuin muksuja vähän mukaan tähän touhuun. Se, että mä oon ollut nyt todella paljon tekemässä videoita ja projekteja, on sitten vähän tullut semmoista, mitäkä mä nyt sanoisin, ei nyt käytöshäiriötä, mutta semmoista pientä lisäekstraa siihen normaaliin kotielämään, niin täytyy alkaa ottaa sitä kotiakin myös tähän mukaan. Eli videot jatkuvat kyllä, projektit pidetään nyt siten, että ekstroja ei luultavasti tule, tai tulee sitten jossakin vaiheessa, mutta pyritään pitämään semmoista 2-4 videoa viikossa tahtia, koska herkästi tulee se 4 videota, jos tekee 2 videoa suomeksi ja tekee englanniksi samaan aikaan, niin se on aika helppo tehdä. Ja esimerkiksi HIFI-uutiset on jäänyt nyt vallan pois. Ne tulee kyllä takaisin, mun täytyy Emma ESPL-raidat käydä läpitte. Mulla on levy jo, mutta en ole vielä saanut sitä HIFI-uutista tehtyä, että mä olisin saanut sen HIFI-uutiset sitten valmiiksi sen Emma-raitojen kanssa. Se on aika moista avaruusmusiikkia ja siitä ei tuu kyllä hyvää palautetta, sen voin sanoa. Siis se on hyviä biisejä, ei siinä mitään. Niin mukava kuunnella ja yllättävän hyviä biisejä, mutta sitten äänenpaineen tuoton kannalta, niin ne on ihan pyllystä. Ja sitten Max Boomi ja Emma kilpailukalenteri on julkaistu, niistäkin pitäisi tehdä video, mutta ei ole vaan jaksanut. Eli nyt täytyy vähän step down. Viime kuukausi oli ihan hullu kuukausi. Me ollaan nyt 110 videon vauhdissa. Eli tarkoitus oli tänä vuonna tehdä 200 videoa julki. 110 on jo tehty, eikä ole edes puolen vuotta mennyt. Jotenkin me ollaan äärettömän tehokkaalla tahdilla tehty videoita. Ja nyt sitten täytyy vähän himmata ennen kesää, koska kesällä sitten tulee myös demovideoita ja kaikkea muutakin. Eli otetaan pieni steppi taaksepäin. Olen Janne Tulkki nyt hiljaa siellä. Pieni steppi taaksepäin. Ja hei taas. Ja jatketaan sitten videointia sitten, kun ollaan saatu niin kun kotona muksut jumpattua silleen, että se kehitys on omassa mallissaan. Ja täytyy niin kun siihen panostaa ekstraa. Totta kai perhe ensiksi. Ei nyt aina pelkkää bassoa, vaan täytyy vähän pitää myös se perhe siinä mukana. Ja nyt on semmonen hetki, että pystyy tekemään sen, niin nyt mun täytyy sitten, mä leikkaan vähän videoita pois ja rupee tekemään sitä ja vietä vähän vapaa-aikaakin. Sitten vielä pieni briefinki, eli tähän loppuun, niin me ollaan julkaistu uusi kanava, ihan niin kuin ei olisi projekteja, mutta tää on hyvä kanava, tää on mulle tärkeä kanava. Eli Peränurkka Gaming, Risuaita Peränurkka Gaming, laitetaan descriptioniin linkki, löytyy mikä tää on, YouTube-kanava, jossa minä ja Paula pelataan pelejä. Pelien pelaaminen mulla on aina ollut semmonen pieni stressin poisto, eli pääsee vähän purkamaan stressiä, ja mä oon rakentanut sen nauhoitusjärjestelmän siten, että mä painan rekordi, höpötän ja pelaan, painan stoppi, ja se on valmis suoraan opittavaksi internettiin. Elikkä mulle ei tule yhtään editointia siinä, mä saan tehtyä siinä videoita, ja saan samalla tehtyä niinku kontenttia, ja sitten samalla pelattua ja saatua ajatukset pois kaikesta muusta ja vaan keskittyä siihen peliin. Joten käy tsekkaamassa Peränurkka Gamingin kanava, descriptionissa linkki, tai jos sä kirjoitat Risuaita Peränurkka Väli Gaming isolla, niin YouTubeen, niin se pitäisi löytyä. Meillä on siellä nyt 71 tilaajaa. Tavoitteena olisi saada 100 tilaajaa mahdollisimman pian, jotta me voidaan sitten laittaa siihen oma urli, koska se on nyt semmonen youtube.com/user/ ja sit hirvittävä tekstihirviö siellä. Eli me halutaan se Peränurkka Gaming osoite sinne, jotenka käy tilaamassa kanava ja saadaan se 100 sinne, jos tykkäät kattella, kun meikäläiset pelaaja
hiroilee kameran edessä. Se ei ole ihan, se ei se pelit mitä me pelataan, ei ole ihan lasten kontenttia ja tota, me ollaan siellä ihan normaali oma itsemme, eli tällä kanavalla mä pyrin aika paljon jättämään kaikki kirosanat pois niin paljon kuin mahdollista, koska tota, mä tykkään tehdä semmoista kontenttia, mitä pystyy katsomaan vaikka meidän seuraajia on aika paljon alle 15-vuotiaita, niin mä tykkään tehdä semmoista kontenttia, ettei siinä kiroilla. Mut siellä mä en säästele, mä annan mennä vaan. Se on peli ja sitä pelataan. Mutta pidemmittä puheitta, siinä oli nyt käyty Doomi, eli tää missä mä oon, tää toimii, tää soi, tästä loppuu akku aika nopeasti kesken, joten tätä ruvetaan kans jatkamaan. Doomi, Sorsa, Project Zero pidetään kärkikolmikko, edistyksi, niitä pidetään niinku tahdissa, tehdään eteenpäin ja koitetaan vähän muuta ylimääräistä siinä jättää pois. Rästit tietty täytyy vielä editoida valmiiksi ja julkaista, mutta tota, pyritään pitämään nämä vain kolme ja vähän rauhoittumaan tässä videoiden teossa. Mitä mieltä? Onko tarpeeksi kontenttia? Onko liian vähän kontenttia? Tuleeko liian usein kontenttia? Vai saisiko olla enemmän? Tää on aika työlästä ja tota, nyt on semmonen hetki, että nyt täytyy vähän himmata, koska muuten voi sanoa piip piip kukkutöö ja sitten ei tule videota pitkään aikaan. Joten pakko ottaa vähän lomaa. Toivottavasti ymmärrät. Jos et ymmärrä, niin koita ymmärtää. Me nähdään seuraavassa videossa. Tässä oli mun pikku vlogi. Varmaan asioita jäi puhumatta, mutta tota, toivottavasti mä saan aika pitkälti kaikki. Ja sen, minkä mä halusin, niin kun ajatuksellisesti halutisin sanoa teille, niin toivottavasti mä sain sen hyvin puristettua tähän 16 minuuttia. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on morjesta!